pikkuhiljaa alkaa elämä voittaa, niin päästään jatkaan tätä mun karsimista. Ääni on vielä vähän mennyt. Ja no, tukka on vähän sekaisin ja mä oon edelleen pyjamassa, mutta ei anneta sen häiritä, vaan jatketaan seuraavaksi kylppäriin ja vessaan. Ja siis tarkoitushan on, että mä en siivoo. Mä edelleen hengästyn aika pienestä. ei siivota, vaan karsitaan. Siivota mä ehdin myöhemmin. Ja tosiaan nyt on käyty läpi keittiö ja olkkari. Nyt on vuorossa kylppäri ja vessa. Ja sitten on eteisen vuoro. Katsotaan, miten pitkälle tänään ehditään. Valaistus on ihan hirveä täällä kylppärissä, joten pahoittelut siitä. Ja jos oot seurannut mua, niin tiedät, että tää kaappi, tai siis nämä kaapit on siivottu monen kertaa. Ja aina ne näyttää lopulta tältä. Niin mä luulen, että ongelma on se, että mä en karsi riittävästi. Ne vaan kerääntyy ja kasaantuu. Ja sit mä ajattelin, että mä käytän loppuun ja sitten heitän pois, mut kun en mä käytä loppuun. Sehän se ongelma on. Eli kun hylly näyttää tältä, kori näyttää tolta ja tuolla on yksi kori, niin jossain on jotain liikaa, koska onhan mulla vielä sit täällä tää kaappi. Ai kamala. Mut nyt hommi. Tässä oli ennen ja seuraavaksi te näette, mitä pistetään pois ja minkä näköistä on sen jälkeen. Ja niin kuin aina, mä tyhjennän tämän koko hökötyksen tuohon pesukoneen päälle ja sit katsotaan, että mitä sinne pistetään enää takaisin sen jälkeen. Esimerkiksi tämä oli yksi hyvä esimerkki. Mies halusi David Beckhamin Dödön. Sitä ei ollut irrallisena myynnissä. Se olisi halunnut myös aftershavin, mitä ei löytynyt ollenkaan. Niin mä ostin Dödön ja pesuaineen. Toki tuli halvemmaksi kuin pelkkä Dödö. Ja varmasti tulee käyttää pesuainetta myös. Mutta miksi tämä laatikko piti jättää tänne, kun sotti sen Dödön vaan? Tämän voi varmaan laittaa jonnekin. Säilöön ja tää roski kierrätyksen kautta. Tietää, tämä kynttilä on tullut takaisin meidän kylppäriin. Ja tiedättekö mitä? Mä en edes oo... Siis kyllähän mä ite oon tän tänne tuonut, mutta kysymys kuuluu, että miksi? Nyt se saa lähteä. Tässä se on. Tää kori on nyt tyhjä. Sinne menee meidän parittomat sukat. Sit kun mä saan sen takas tuolta. Noin. Se on siellä. Kukaan ei tiedä, että siellä on sukkia, kun se on tuo korkealla. Sitten saunatuoksut, mittanauha, vessapaperit. Sit mun mies sai nyt sit oman hyllyn. Myös tästä kaapista, eli parrana jo vehkeet. Mä tuun vielä kysyä, että haluatko se sen partaharjen tohon vai haluatko se pitää sen tuon lasikaapissa. Mutta tää alusta halusin sen takia, että tähän, että jos täältä lähtee irtokarvoja, niin sit ne menee tohon eikä valkoiselle hyllylle. Sitten on mun hiusjutut, harja, meikit. Ja yksi kynsilakka. Kaikki muut heitin pois, koska ne on aika vanhoja. Eikä ole enää hyvännäköisiä kynsissä. Sitten on alakaappi. Täällä on meidän ekstroja. Mun hiusten laitto, välineitä, kreppirauta ja suoristusrauta. Ja pesuaineet. Pyykipesuaineet. Ja täällä oli tosiaan pyyhkeet. Aikuisten sitten on
käsi- ja kasvopyyhkeet, sauna, alustat ja lasten pyyhkeet. Ja sitten on miehen oma hylly vielä tuolla. Ja täällä on likapyykit. Sitten mä myös siivosin tämän. En kerennyt näyttää, mutta tää ei hirveästi muuttunut. Otin itselleni uuden ton tahnan, koska mä huomasin, että mun tahna on ollut niinku, mä en edes muista kuinka monta kuukautta se on ja mä en tiedä paljon niissä on. 12 kuukautta, mun mielestä se on ollut se edellinen yli sen. Niin otin sen pois. Se on niin iso tuubi, että mä en kerännyt käyttää sitä. Hajuvesi, kahdenlaista dödöä. Käytän jommankumman pois ja sitten vaan jatkan toisella. Olen huomannut, että suihkudödö ei ehkä olisi parhain mahdollinen, mutta mulla se toimii paremmin kuin rolli. Sitten on silmän ympärysvoiteet, kasvovoide. Käytän tämän loppuun ja sitten ruvetaan miettimään jotain ehkä ekologista vaihtoehtoa, kuin myös kasvoveden kanssa ja meikin ja kaikkien näiden kanssa. Katsotaan sitä sitten. Mutta käytetään noin eka pois. Sitten on myös miehen tavaroita, dödöt ja aftershaveit ja partahommat. Ja sitten siellä on mun ripsiharja, mun höylä, sitten topsit ja näitä mä haluaisin vaihtaa ihan kestoihin, mutta katsotaan. Sitten on mun korut ja sitten on ensiapusysteemit, siellä on puhdistusaineet ja hyttysjutut ja laastarit. Onpa hyvin ylivalottunut, anteeksi. Ja sitten, mitä tuli laitettua, missä mä oon? Mitä tuli laitettua pois? Pääosin roskiin, koska ne on, ei ne ole käyttötavaraa enää. Ja nämä lähtee tästä muihin paikkoihin. Mun pitää kysyä noista miehen tossuista, koska ne on noin siniset. Noi on mun, noi menee mun kaappiin, mutta noi siniset saunatossut, ne on aika rikkinäiset. Mun pitää kysyä mun miehelle, että mitä se on meinannut tehdä, koska mä en ole nähnyt niitä sen jalaskaan vähän aikaa. Ja sit siinä on nyt sit muutama, mitä mä mietin, että mitä niille tehdään ja mihin ne menee. Pois mentäviä. Tosiaan perusroskaa, pahvia ja sitten on tämmönen lasipullo. Tää on, näissä lukee 12 kuukautta, tää on melkein jo tyhjä, niin se saa lähteä menee. Miehen partavaahto, niinku, mitähän tässä on kans ikää. Mut kattokaa tätä korkkia. Joo. Sitten täällä on jotain haavan tikkausteippiä, vuodelta kiviä, kypärä, ei mitään tietoa. Roskii lisää haavateippiä tai tommosta. Sitten mun ripsiväri, mulla on ollut ripset jatkot niin yli puoli vuotta ja tää on 6 kuukautta. Eli se on kyllä elämänsä nähnyt se. Mini blenderi ei toiminut mulla. No tää on taas surullisen kuuluisa kynttilä. En tiedä kuinka vanha tää on tää hoitoaine, mikä pitää jättää päähän. Ja tää haisee pahalle, se ei toimi mulla. Paperi tyhjii. Täällä on nyt sitten 12 kuukautta olisi hammastahna käyttöikä ja ihan varmaan menty yli. Tää on tyhjä. Ja sitten täällä on jotain random juttui. Esimerkiksi nyt sit noi kynsilakat on vanhoja. Tän mä annan eteenpäin. Mä sain tän jostain messuista, enkä tarvii. Sitten on näitä varan ekat korvakorut, mut kun niitä ei saa laittaa enää päälle, niin sitten ne heitetään, pistetään pois. Tällaista pois. Good night. Good morning. Mä meinasin ensin, että mä tyhjennän ton sängyn vaan, koska mä heitin siihen meidän puhtaat pyykit, jotta pääsee illan nukkuun. Ne on pakko se putsaa tai siis laittaa ne vaatteet kaappiin.
Sitten kun mä rupesin viikkaamaan, niin mä muistin, että meidän kaapit, tai siis vaatekaappi, sehän näyttää tältä. Kun on ollut kesä, tai siis on kesä, niin ei ole tarvittu paksuja peittoja. Siellä on Anopi ja Apiukon vierailusta vielä niiden vierastyynyt. Niin tää näyttää niinku tältä. Niin ei tänne ole kiva mitään laittaa. Niin järjestetään nyt tää kaappi. Ja sitten huomenna ehkä mennään tekemään se eteen. Ja sit rupee olemaan koko kämppä katottu läpi. Mä en tuu katsomaan lasten tavaroita, koska ne saa ihan itse laittaa, koska se on se tärkeä juttu. Että kun ruvetaan järkkään ja karsimaan, niin ei kosketa toisten tavaroihin. Ja jos kosketaan, niin tehdään se yhdessä. Tai ainakin kysytään lupa, jos jotain meinataan laittaa pois. Mut nyt tällä pitää tehdä jotain. Ja ajatushan lähti tästä, koska tässä on meidän koronan jälkeinen vaatekasa, koska mä oon pessy pyykkiin, mutta mä en oo millään jaksanut sitä laittaa kaappiin. Niin eikä niitä saa tulla kaappiin, niin kun tuo kaappi siivotaan. Kori, missä on nyt sitten ne, mitä mä laitoin pois. Elikkä mun yksi T-paita, tuplapussi lakana. Mä halusin, että meillä on kaksi aina samaa. Niin tossa on tuplapussi lakana sekä tyynyliinat siihen, niin se saa lähteä. Alusvaatteita, yksinäinen tyynyliina. Sukkapari lasten, ei mahu kenenkään jalkoihin. Sitten vihreä lakana. Sitten täällä on rikkinäiset poikien bokserit. Tomaksen kollegepaita, mikä on liian pieni. Kollegesortsit mun sopii, mutta en nyt halua enää, koska ne ei istu mun jalassa. Ja sitten on nää wannabe-pyöräysortsit. Mulla meni peukalla läpi viime kerralla, niin mä ostin uudet nyt ihan kunnolliset. Nää on siis kapreista leikatut. Ja ne rullautuu aina ihan hirveä. Nyt mulla on oikein pituiset ja kokoiset. Sitten on Ted Bakerin hajuvesipullo, mikä on ollut jo pitkään tuolla mun kaapis. Tyhjänä, koska uskoin, että sieltä voisi tulla jotain tuoksua. Nyt se on kyllä ihan loppu. Ja sitten mun bikineitten toppaukset. Mä en tarvitse toppauksia mun bikineissä. Siinä. Ja sitten tää kori löytää paikkansa myöhemmin jostain. Katsotaan, minkä näköinen mun kaapissa tuli. Ai niin, ja huomio. Tossa kaapissa oli ennen ne peitot. Niin ne on nyt Tomaksen huoneessa, koska siellä on ollut aina yksi tyhjä hylly. Niin mä laitoin ne nyt sinne, koska ne on aika harvoin semmosessa, että niitä vaihdettais tyyliin kerran vuodessa ja se on se kesä. Ja milloin ne on siellä ja sitten talvena tulee meidän käyttöön. Niin ne on nyt siellä. Siellä on myös painopeitto ja muutama ekstra tyyny. Niin ne on nyt täältä kaapista pois. Ja muutenhan tää näyttää aika samalta, että tässä hyllyllähän oli lakanoita, peittoja, tyynyjä. Niin tossa on nyt semmoset lakanat ja pussilakanat, mitkä vaihtuu viikoittain. Ja tuolla on valkoisia, kun mä talvella käytän pienempää, paksumpaa peittoa. Niin siellä on pussilakanoita ja tyynyliinoja, mitkä sopii keskenään valkoisia. Ja sit on mun lihasvasara. Pilatesrulla.
mun villapaitoja ja huppareita. Ja sitten tää osa kaapista on mun ja mun miehen yhteinen. Täällä on meidän ulkotakkeja, mitkä ei ole tällä hetkellä käytössä, mutta mahdollisesti kesällä kuitenkin on käytössä. Eli juoksutakki, ohutta ja sadetakki ja sellaista. Sitten täällä on kaksi kauluspaitaa mun miehen. Sitten siinä on yksi mun miehen villa, tai tommonen, ei villapaita, mutta tämmönen vähän paksumpaa kangasta oleva. Sitten mun teepaita huppari tunika. Mun laskushame. Miehen farkkui, mun yhdet suorat housut. Itse kun ei näy hirveän hyvin mustaa. Ja sitten mun musta trikopaita, yksi kappale, sitten yksi vaaleampi trikopaita, sortsi onesie, sortsi haalari, musta mekko ja sitten mun raidallinen maksimekko. Sitten tässä missä oli ennen hupparit ja villapaidat, niin nyt siellä on meidän urheilutavaroita, kotiliikuntakamoja ja ohjeita. Sitten siinä alla on mun teepaidat ja takana on legginsit. Sitten sen alapuolella on, tuolla on mun treenitrikot, sitten on sisälenkkarit, kuntosalihanskat, muutama urheilusukka, verkkatakki ja muutama toppi ja urheiluvaatteet siis. Sitten alusvaatteet, sukki ja pyjami. Sitten siellä on jumppapallo ja painot. Siinä oli siis mun ja mun miehen osittain yhteinen plus lakana kaappi. Hyvin mahtuu tänne mun tavarat. Ja miehen vaatteet loputhan löytyy tästä viereisestä hyllykaapista. Ei tästä tuu mitään. Ihan hirveetä. Mut hei, mä tiedän, että tää seuraava on jo aika ok. Sitten on tää kaappi, mihin mä en edes koske. Elikkä tän päivän juttu on tää kaappi. Uudelleen järjestää. Ja nää käydä läpi. Ja aika paljon lähtee varmaan roskiin kierrätykseen ja varsinkin tonne alakerran varastoon. No niin, nyt ollaan melkein voiton puolella. Ilmeisesti joku muukin tekee jotain karsimista noissa omissa varoissa. Tomaksen huone on tuossa vieressä. Yksi kaappi on nyt siivottu ja järkätty, tai siis en siivoo, pyyhkäsin kyllä niin kuin suurimmat pölyt ja hiekat pois, mutta seuraavaksi, siis mä laitoin ne tavarat jo takaisin uuteen järjestykseen ja nyt tyhjensin jo sen seuraavan kaapin ja pyyhkäsin sieltä ne hyllyt, niin nyt olisi tarkoitus sitten laittaa ne tavarat takaisin sinne, kun vaan tietäisi, että miten. Roki tutkii meidän tavaroita. Siis tässä on meidän arkistointi. papereita, mikä pitää käydä läpi ja mä haluaisin siirtyä isoista kansioista tommoseen talouskansioon. Sitten vieressä on roskapussi. Täällä on nyt sitten mun kuvauskamat, koirankamat, retkeilykamat, frisbeekamat. Ja tää on siis tyhjä. Missä ne oli. Ja tässä on se, minkä äsken näytin, mikä oli täys kaos. Mut se on nyt selvitetty. Siellä on meidän saappaita, mun yhdet vaelluskengät ja retkeilyjuoksukengät. Ja sitten nää on meidän pihdit, kun me käydään roskia kerää ulkoon.
Sitten siellä on kynttilöitä, eläinten ruokaa, yhdet farkut, mitkä pitäisi korjaa, robottiimurin moppiosa, toi odottaa toi diffuseri nyt sitten paikkaansa eteisessä, kun mulla on siihen ajatus. Sitten on huonetuoksu tai raikastin, kenkien korjaus. Sitten siinä on tarra, karvarulla tai vararullat ja itse rulla. Sitten tuolla on mun ompelukamoja ja semmoista random tavaraa, mitä onneksi on aika vähän. Sitten on lääkekaappi. Maskit on nyt tässä pussissa ja sitten on meidän sammutuspeite, jos löytyy täältä. Sitten siellä on lahjapaperin rulla. Tämä on ainut pitkä kaappi, mihin se mahtuu pystyyn, että mun ei tarvitse taittaa sitä. No niin, muutoksia. Täältä kaapista lähti eläinten ruuat tonne. Niin, tää on nyt kokonaan eläimille tarkoitettu hylly. Eli täällä on koirankakapusseja, harjoja, pantoja, sitten Rokin talviasuja, vesipulloa. Täällä on uudet tossut, ei ole vielä kokeiltu sit näitä, että saa nähdä, että jääkö ne meille vai ei. Sitten siellä on viltti perällä, sitten ne ruuat. Sitten alahyllyllä on meidän frisbee sekä retkeily. Nyt yhdistin. Tuossa on toi kori, niin siellä on meidän frisbeehin tarkoitetut liidut ja merkit ja pyyhkeet. Ja nämä on siis meidän extra kiekkoja. Tyhjä hylly. Mä luulen, että siihen tulee ehkä... Voisin tuosta eteisestä laittaa muutaman kengän, mutta kun mulla on eteisen tosiaan on muutamia ajatuksia, niin saa nähdä, että jääkö tyhjäksi. Ei sekään huono olisi. Sitten tää ei jää tyhjäksi. Tähän tulee meidän arkistointihylly. Eli kaikki tärkeät paperit ja kansiot. Sitten täällä on elektroniikka mun. Eli mun hiiri sekä kuulokkeet. Piuhalliset kuulokkeet on tuolla, missä on mikki itse asiassa niissä. Ja sitten kameratarvikkeet, GoProt ja laturit ja muistikortit ja muistikortin lukijat ja kaikki tämmöiset on tuolla. Ringlightti ja sitten tää läppärinäytön sumentaja. Mikä se nyt onkaan? Niin se on siellä. Ja nää on nyt aika hyvässä mallissa. Tää on nyt sen näköinen, mikä se oli äskenkin. Mutta mitä tuolta kahdesta kaapista nyt sit lähtee meneen? Osa on nyt jo siis roskiksessa. Siis siellä oli ihan puhtaasti paperiroskaa, niin mä heitin ne meneen. Ja paperiroskaa lähtee vielä enemmän, koska mulla on keittiössä nyt sitten ne mun kaikki arkistointipaperit. Mun pitää käydä ne kaikki laput ja liput läpi. Mutta sitäkään en nyt laita tähän videoon. Mut ne tavarat, mitä tuolta kaapista löytyy, mitä me ei enää tarvita. 2 kynttilää, rikkinäiset housut, mitä mä oon yrittänyt korjaa, mutta mä en saa niitä korjattua. Miehen lasit, ne oli tuo kaapissa odottamassa, nää on siis vanhoja laseja, niin mun pitäisi viedä ne Specsaversille. Sitten on huppareiden naruja. Meillä ei edes ole näitä huppareita enää. Ylimääräinen lompakko. Sitä ei kumpikaan pojista halunnut. Tää, mä en ole heittämässä pois, vaan tää pitää viedä tonne Prismaan. Mulla on takuu jäljellä, koska tää lopetti toiminnan. Tattadaa. Ja se pitää palauttaa sinne, että mä saan uuden. Ja sitten täällä on pyykkipoika, missä yleensä näissä on ollut siis magneetit, mutta tästä on hävinnyt magneetti, niin en tarvitse tätä yksinään pyykkipoikana.
ihoteippiä. Tää oli ihan liian leveä siihen tarkoitukseen, mitä mä ajattelin, niin se saa nyt lähteä eteenpäin. Tätä ei meidän koira syönyt, niin sen mä annan meidän naapurikoiralle. Sitten kamera, pussukka joku, en tarvi. Poikien kaksi liian pientä paitaa eteenpäin. Lemmikkieläimen harja, ei tarvita, meillä on paljon niitä. Sitten on Nikon kameran laturi. Ajattelin kyllä, että kysäsen tuolla Facebookin torissa, että jos joku haluaa, Facebookin roskalavalla, että jos joku haluaisi tämän. Samoin en tiedä, mitä täällä tehdään. Tää on siis se kalan silmä linssi kännykkään. Mä laitan sen varmaan kirpparille. Nikon kameran linssin suojia ja se kamera. Tää on siis rikki. Siis toki mä varmaan voisin sitä niinku yrittää saada jossain korjattua, mutta onko mitään järkeä, en tiedä. Tässä on myös, tää on off-nappula rikki ja linssissä on naarmu. Niin mietin, että jos mä laittaisin tän sinne Facebookin roskalavalle myös, että jos joku haluaa korjata. Muistikorttia täällä ei ole, mutta laturi, siis akku toimii kuitenkin. Sitten siellä oli kuulokkeiden niitä lisäosia, siis niitä silikooniosia. Mä en itse tiedä, että minkä koko siinä on. Hirveä määrä. Miten näitä on näin paljon? Mutta en mä tarvitse. Sitten siellä on valkoisiakin. Ei. Ei mulla ollut valkoisia tommosia. No. Koiran tossut. Sitten joku tämmönen, en tiedä mikä on. Räsymatto, mikä on ihan tosi pikainen. Sitten on lasten pieneksi jäänyt kenkiä. Sandaalit, mun kengät, kun en käytä noita enää, niin mä laitan ne kirpparille. Näitä pitää kyllä vielä kysästä tuolta ladalta, että haluatko sä noin, sanotaan niin vanhat addut. Mut uskon, että nää lähtee myös kirpparille. Nää lähtee varmasti jo roskiin, nää on niin käytetyt. Sitten mulla on itellä tää sama. Ja tää on nyt mun äidin. Lihaskunto, lihashuolto, vasara. Mut tää ei toimi. Tätä ei oo koskaan käytetty, mut tää ei toimi. Niin mä ajattelin, että mä vien tän nyt sähkökierrätykseen. Mut sitä ennen mä otan täältä ne päät, nämä nupit, mitä käytetään hieronnassa, niin mä ajattelin ottaa nämä itselleni, koska mulla on tää sama, niin kun mun, jos ne kuluu tai jotain, niin sit mulla on niinku uudet. Sellaista. Mut tässä oli kaikki nytte, mitkä lähti sieltä kaapista pois. Aika kivasti. Siinä oli monen päivän järjestys, karsiminen ja pikkukoronakin siinä välissä. Mutta nyt on kaapit karsittu juurikin melkeinpä. Mulla on muutama juttu vielä mielessä, mitkä mä varmaan käyn sit itsekseni läpi, mutta toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta ja saitte inspiraatio ja motivaatio syksyllä, ennen kuin koulut ja työt ja kaikki arki alkaa, niin se on parasta aikaa. Nyt on se aika siivoa ne kaapit, jotta arki helpottuu. Joten mä toivon, että tää motivoi sua nyt syksyllä siivoon sun kaapit, sun perheen kaapit ja aloittaa uusi koulutyökausi, lukuvuosi, freshinä ja levänneenä ja järjestelmällisenä ja mahdollisesti minimaalisena. Jos tykkäsit, heitä peukku pystyyn. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä kanava. Mä oon täällä unelmia, naisia, äitejä, tyttöjä, perheitä varten.
nähdään uuden videon parissa. Moikka! Where I can see you.